Anna, with on it. Aika alkaa nyt. Kuinka hyvä tausta oikeesti, ihan mahtavaa. Tops. Meidän DJ on point, ja? Yes. Siis uskomattoman tyylikäs keikkaus tänään. Yes. Hoho. Hoho. Hiljaiseksi vetää oikein. Hei, pikatemppu! Sitten Henrille vähän aplodii, mikä tulee viimeiseksi? Annetaan sulle vähän aikaa, pikatemppu. Siinä oli jo kyse. Aina pitää keskittyä. Oliko se siinä? Ei tietenkään, sitä minäkin. Hohohoi! Mitä? Ai! Mahtavaa, kiitos! Mä oon ylpeä Helsinki Hukapin ja meidän kaikkien puolesta. Mahtavaa! Tää on ihan niinku älytön, aivan älytön. Ei muuta